Ruuvipaalun kiistattomat edut ovat helppo sekä nopea asennettavuus ja tarjolla on useita kokoja. Kevyempään rakentamiseen tarkoitetut käsin asennettavat ruuvipaalut voidaan asentaa rautakangen avulla. Asennus tapahtuu lyömällä ensin rautakangella maahan parikymmentä senttiä syvä lähtöreikä. Ruuvipaalu asennetaan myötäpäivään kiertämällä haluttuun korkoon. Ruuvipaalun asennus ei vaadi kaivuutöitä, ei salaojitusta eikä routaeristystä. Koneella asennettavat ruuvipaalut soveltuvat kohteisiin, jossa asennettavana on useita ruuvipaaluja. Koneasennuksella paalut saadaan asennettua nopeammin ja karkeampiin maalajeihin kuin käsin asennettaessa. Isommat 250 ja 400 millin ruuvipaalut ovat aina koneasennettavia. Pienrakentaja hyötyy asennuksen nopeudesta terassien, erilaisten aitojen ja porttien perustuksien yhteydessä. Myös isommat säilytystilat, kuten autotallit, varastot sekä katokset, voidaan perustaa ruuvipaalujen avulla. Laiturien, venevajojen tai muun vedenalaisen rakentamisen yhteydessä ruuvipaalu on vaivaton ratkaisu. Vesistökohteiden asennus on helpointa suorittaa talvella jään päältä. Myös kunnallisrakentaminen voi hyötyä ruuvipaalujen tuomista eduista infrarakentamisessa. Käsin asennettavia ruuvipaaluja lisävarusteineen on saatavana kaikista hyvin varustetuista rautakaupoista. Raskaampaan rakentamiseen tarkoitettujen koneasennettavien paalujen projektimyynnistä vastaa Paalu.oy. Kotimaiset Paalu.ruuvipaalut valmistetaan korkealaatuisesta teräksestä. Vankasta laadusta kertovat yrityksille myönnetyt laatu- ja ympäristösertifikaatit. Ruuvipaalun avulla rakentaja säästää aikaa sekä rahaa ja lisäksi ympäristö pysyy siistinä.